No kuokka pois. Äiti käy sitten laittamaan noita. Miten mummo jaksaa hoitaa niin iso kasvimaata? En tiedä kuule. Mummo on aika taitava ja niin nopea ja on tehnyt sitä kuule tosi monta vuotta. Oliko sinun lapsuudessakin noin iso kasvimaa teillä? No kyllä se melkein oli. Äiti käy laittaa punajuurta. Aika iso perunamaa laitettiin mummolla. Laitetaan. Oi kato! Kato minkä näköis. Se on kuin mielenkiintoinen. No äiti otti nää on punajuuria. Onko mie vähän? Beetroot. Hyvä. Hei kato, nyt me muistan. Tähän jäi sormenjäljet. Näin. Pintaan. Nyt me muistan. Näissä on kuule aina Unna sitten näissä pusseissa on sanottu, että Lienne iskuttaa. niin, että mikä on näitten olisi niinku väliä. Aika monet varmaan kasvaa aika harvaselta. Linnut laulaa. Oi, kylläpä maistuu teeleipä tänne. Kuuma suihku. Joo, no se alkaa. Mitä? Mitä? Anne! Viiempä tuolla. Me ollaan istutettu melkein kaikki. Mie istutin oman kukkapenkin, oman perunamaan, oman porkkanamaan. Ja nyt ne laitetaan punajuuria. Saanko mie? Hyvä. Hei, levitä ne silleen, että ne on tässä kahden tässä lopussa. Jahan. Silleen, että niitä